Trombektomialla tarkoitetaan aivovaltimotukoksen mekaanista suonen sisäistä poistoa. Mekaanista trombektomiaa käytetään silloin, kun iso tukos sijaitsee siellä aivovaltimon tyviosassa, jolloin useinkaan pelkkä laskimosisäinen liuotushoito ei riitä avaamaan tätä suonta. Parhaimmillaan voidaan ajatella, että jopa 10% aivovaltimotukospotilaista voitaisiin hoitaa tällä trombektomia-toimenpiteellä. Mekaaninen trombektomia pyritään tekemään 6 tunnin kuluessa oireiden alusta, mutta mitä pikemmin se pystytään tekemään, sen parempi, ja sitä parempi on toipumistulos potilaalla. Toimenpide kokonaisuudessaan keskimäärin kestää vajaan tunnin, mutta se on kovin tapauskohtaista ja oikeastaan 1,5 tunnista 2 tuntiinkin. Toimenpide aloitetaan menemällä potilaan nivusvaltimosta sisään ja pieni muoviletku viedään verisuonia pitkin aortan kaarelle ja siitä edelleen aivovaltimoita pitkin aivojen sisään. Muoviletku työnnetään valtimotukoksen läpi. Trombinpoistovälineen viedään muoviletkua pitkin tukoksen kohtaan ja annetaan olla tässä muutama minuutti, jolloin tukos tarttuu tähän välineeseen kiinni. Tämän jälkeen tukos vedetään trombinpoistovälineen kanssa muoviletkua pitkin pois. Parhaimmillaan trombektomialla joka 3. potilas voidaan pelastaa pelkästään tämän toimenpiteen ansiosta. Ja kun on kyseessä hyvin vakavasti sairas potilas, jota uhkaa hyvin laaja aivoinfarkti, niin on kyseessä hyvin merkittävä hoito.